Näkyykö tuon taas? Kyllä mä yritän.
Aika leveä näköinen. Niin. Se vähän kaventaa tuo etusäleikkö tuossa, sitä näkyy tunnelmaa siitä. Älä koske. Ei vitti toisen autoa koskea. Mut se on plyys pinta, se on tosi semmonen mukavan pehmonen, vähän niinku hevosen karva, niin saman tyylinen, mutta se ei oo yhtään takkunen sellainen. Ei hevosen harjoinen on takkunen. Tai siis se on semmonen sileä, sä tiedätkö se, niin tää on vähän samanlainen, mutta se on vähän pehmonen vielä. Ja katsoppa, siellä on sohova edes. Tuon keskijutun voi nostaa ylös ja sitten siinä voi vaikka maata. Tai voi ottaa kolmannen kaverin tuohon keskelle istumaan. Ennen oli auto tällaiset, pystyy istuu 300 siihen. Sitten jossakin autossa takana ihan pieni tila, mutta tässä on aika iso tila. Tässä ei ole takaa ovia erikseen. Tää on tällainen, mikä tää? Joo. Tää on tällainen hauska. Tää on vähän sellainen mun suosikkiauto. Tää on tämän tyyliset. Nää on vähän sellaisia, että nää oikein kutsuu tiedä nämä vehkeet. Siis kattokaa, tässä on ihan maahan tai Uskottako, että tässä on vähän leviämpi kuin se oli se äskeinen auto? No hauskasti siinä on se renkaat. Sitä se korkeammalle sen saa, niin se hienompi. Eikö ne olisi kaikissa kolmessa? Niihin saa ainakin, mutta en tiedä. Mä en ole varma, että onko ne Suomessa lailliset, että saako niitä käyttää. Siniset aika hieno.
normaali moottori ollenkaan. On kyllä hieno. Miksi ihan?
Eiköhän pojat ollut tänne?